Mä voin tuossa vartin päästä. Mä voin vartin päästä vetää pienen soolon, mut ei nyt vittu ei pysty, kun nyt vedetään vähän nousuhumalaa lisää. Jop. Olkaa tuossa 20 vailla paikalla, niin silloin mä voin vetää vähän iskelmää täältä. Okei. Noniin, 20 vailla, PRP. Ja elämä on pelpoa silloin kun on joku, josta pitääkin. Ei tarvitse mennä nukkua itkeäkseen itsensä unelmiin. Ja elämä on helppoa. Tiukkaa sinullekin päivästä päivään. Itsestä marttyyriin. No niin! On kaikille juhlaa! Ja! Töitä sitten vittu pidetään hauskaa! Rytmissä musiikin! Vaivoista kasvoille sankari! Ja elämä on! Ja ihmiset lähtee pois! Sä et lähtis nyt, kun aikaakin vyö ois! Ota ohjuton huominen, no niin! On nimensä veroinen, ja elämä on helppoa silloin kun on joku, josta pitääkin. On tarvista mennä nukkumaan itkeäkseen itsensä unelmiin, ja elämä on helppoa. Sinullekin päivästä päivään evoton tuhkimo tekee itsestä marttyyrin. Elämä on silloin kun on joku, josta pitääkin. On päivästä päivään itsensä unelmiin, ja elämä on itsestä marttyyriin. Yhtäkkiä koko kilta. Aleksi Idolsi. Josta pitääkin. No niin. Ja tänään teille tarjoili karaoken. Tää huomaa S-kansi voi. Aleksi, tajutsi kuinka valtava sun yleisö on? Yeah, baby! Oi Aleksi. Voi vittu! Tuu Aleksi ottaa mut nyt. Hei, mä kiitän teitä pojat! Mä kiitän teitä! Ja mä huijan! Okei, jeps. Ei mut nyt on semmonen hetki. Kohta tarvitsee lähteä ottaa vähän grogi. Toivottavasti saitte Thrapsen, niin mä voin kuulla. Jep. Me lähdetään ottaa vähän grogi nyt. No niin, kiva juttu. Ei mitään, ei. Palailla huomenna. Joo. Ja mä hoidan. Taitaa olla sellainen data tulla huomenna, että on oikein kiva. Ja nyt ei mitään. No niin. Joo, mut ei niin, mitään. Soitellaan huomenna. No niin,